Moikka, mä oon Henrik Vuornos, 21-vuotias opiskelija ja kaupunginvaltuutettu Espoosta. Mä opiskelen tällä hetkellä taloustiedettä Helsingin yliopistossa ja toimin Varusmiesliiton puheenjohtajana. Mä oon ehdolla eduskuntaan 3 syystä, joista ensimmäinen on se, että me elämme tällä hetkellä yli varojemme. Mikäli tämä velkaantuminen ei lopu, me joudutaan jossain vaiheessa leikkaamaan rajusti palvelutasostamme ja se ei ole kestävää tulevien sukupolvien kannalta. Toinen syy, me tarvitaan päättäjiä, jotka ymmärtää nuoren työntekijän, opiskelijan tai pääsykoelukijan arjesta. Mä oon huomannut kunnallispolitiikassa, miten tärkeää se on, että myös niiden ääni kuuluu. 3. syy, meidän pitää pitää Suomi kunnossa. Tarvitaan rohkeat ajattelua ja eteenpäin katsomista. Meidän pitää päästä eroon, aina on tehty näin asenteesta ja uskallettava kokeilla rohkeasti jotain uutta. Henrik Vuornos, asialliset hommat hoidetaan. Lähde mukaan tekemään Suomen nuorinta kansanedustajaa.